Mä en taatusti oo kuullut tätä sanaa, joten en tiedä tätä sanaa. Mäkin tiedä. Suola. Pomeranssi. Pommi. Joo. Niinku... Boomerang! Onks se joku liittyvä eläimeen? Vai tai luokaa? Niinku pommi. Vähän niinku boomerang. Niinku pommi ja boomerang. Heitetään se boomerang noin, se sit se boomerang räjähtää. Onko se liittyvä ruokaa? Mikä pomeranssi?